Tervehdys. Kalareissulla ollessa tulin tämmöiseen Aution saareen. Useamman kerran tässä ihmetellyt, että täällä on mökki, mutta ei täällä koskaan ketään näy. Nyt kun tulin tähän tontille, niin totesin, että eipä täällä ole kyllä ihan äsken kukaan käynytkään. Mutta siis tuolla eessä sintelee puruvesi. On tässä naapurimökkejä olemassa, mutta siis tämä on saari. Tuolla on muuten joku rakennus. Ai niin joo, mä tiedänkin joku rakennus. Hyvä nyt kuitenkin. Ihan vaan sen takia, että näette minkälainen paikka täällä. Itse olisin kyllä ehkä tämän rakennuksen kuitenkin laittanut niin kuin toistepäin, jos semmoisella 1 000 000 euron näköalamaisemalla. Vahva veikkaus on, että tää on uusi. Niin kuin onkin. Eikä täälläkään eilen ihan joku kukaan käy. Juu. Oho, puruvesi siintelee ympäri. Mennäänpäs takaisin. Hirveesti en viitit tämän kameran kanssa pyöriä, kun tässä on kuitenkin muita mökkejä ja rakennuksia ympärillä. Enkä muutenkaan turha paljasta tätä, missä ollaan menossa. Umpeen on kasvanut ja vähänkin reittejä joka puolella. On kyllä kevyesti on patinoitunut tuo pihake. Eikö tää niin sanottu ulkokalustikka nyt niin eikä hyvässä kunnossa. Eikä oo kyllä muuten nuo rappunetkaan hyvässä kunnossa. Katsotaan. Katsotaan pääseekö tuonne. Nyt on pikkusen jäänyt. Verhottu ikkunassa. Ikkunat on ehjät. Pikkasen sieltä paistaa mäntykalustoa. Jääkaappi, kiikkutuoli ja näkyy. Se on aika perinteinen savolaismökin sisusta, mikä siellä on. Tulee jotenkin semmonen kutina täällä. Kyllä, lukossa. Lukossa on. Niin kuin on tääkin. Mutta miksi olet hyljätty? Oikeasti pieni saari. Kyllä kai venäläinen näistä tonteista olisi 1 000 000 maksanut pari vuotta sitten. Ja nyt täällä on tämmönen ihan vahvasti homeille tuoksahtava mökki. Ai että, ai että. Eikä minkäännäköistä käyttöä. Siis en ole, mitä on kalalla käynyt, niin en ole ikinä nähnyt täällä mitään käyttöä. Ja tuossa muuten tuo puu, mikä on nyt tuolla maassa, niin oli viime vuonna kattoa vasten kaatuneena. Nyt sekin on tippunut alas. Ajattelin, onko täällä joku peräti käynyt siistimässä paikkoja, mutta ei täällä ole käynyt. Herra Jumalan portat hyvässä kunnossa. Ei täällä vissiin muita rakennelmia juurikaan ole. Ehjät ikkunat. Ehjä rakennus, kun näyttäisi olevan muutakin paikkoja tuossa. Oli kyllä pikkasen umehtunut tuoksi tuossa puistilla. En tiedä, onko puistilta villat kastunut vai.
Onko puistelta villat kasvanut vai tuota, onko se tuolla sisällä se tuoksu? Saunassa ainakin räppänät ja tälläkin puolella on kaikki ikkunat ei. Halkovarasta näyttäisi olevan lattialla. Tää on nyt tuollaisten betonitolppien varrella tehty. Tuolta on muuten silmääni niin superfoodia. Pakuria. Ai ai ai. Kyllä on hiukkasen rapsakoita halkoja. Noille ei tarvitsisi varmaan paljon tulta näyttää, kun saisi juhannus koko aikaiseksi. No, tänne on hylättynyt. Olisi hauska tietää, mikä tämäkin paikan historia on, että näin on päässyt käymään mökille. Rannassa, mihin jätin veneen, niin on laituri, joka oli ihan tuhannen palasia. Ja ilmeisesti siellä oli ollut tyröksikellukkeet, kun ne tyröksikellukkeet tänne tuolla rantaa pitkin. Palasina ja murusina, kun jäät on niitä särkenyt. Voi voi, olisi ollut jollekin hyvä mökki. En tiedä, miksi on näin. Pistäkääs kanavaa taas seurantaa, jos näitä kiinnostaa nämä löpinät. Hei!